Yes, sir. Tervetuloa taas tänne Subnautican ihmeellisen maailmaan. Joo. Mä en ole varma, nauhoittaako tämä meidän juttu. Desktop audiosta kuuluu audio. Joo, ihan jees. Niin! Viimehän me jätin tänne. Käytiin tossa yksi teleportti vääntää. Ja sillä lailla. Juu, mennään nyt. Missä me käytiin? Eiks me käyty täällä? Maybe? Joo, mä vissiin käytiin täällä. Käytiin täällä näin saatana. Juu, siellä käytetään, kun se on auki. Elikkä next place is here somewhere in here. You know that? You know that? En mä tiedä. On mun rekordi aika live päällä hyvä. Mä aina pitää väliin varmistaa toi, että lähteekö vahingossa live päällä. Mikäs tässä on hirveä FPS? On 15. Jaksaks näin tutki? Joo, hei, nyt on kyllä FPS kuin 4. Mä taitsen sä jotain infoa varmaan. Ahaa, siitä tulee kupli tosta. See Ember Leviathan Research Data. No helvetin hienoa. No en mä näet mitä sä oot. Lähetä meidän. Joo. Miten me nyt on? Meillä on se... Yksi niistä, se Ghost Haamu. Weed. Ghost Weed. Niin täältä varmaan löytyy seuraava teleportti vaikka. Mennä tänne. Joo, ja sit kun lähdetään menee täältä mestoon. Meidän pitää varmaan mennä Cyclops, pitää käydä hakea niin siinä matkan varrella yläkertaa. Niin kerätään vähän kyaniittia mukaan. Musta tuntuu, että se voi olla, että sitä tarvitaan vielä jossain vaiheessa ihan kunnolla. Musta vähän tuntuu. Jejejeje! Mitäs meillä oli tää saatana säiliössä? Merikruun siemen, haamuhennen siemen. Joo. Ja Gabin faija tässä. Pistäs noin muuten kanssa tonne, no mä en niitä tarvii. Mistä mä oon tämmösen saanut? Varmaan ottanut mukaan joskus. Meidän pitää muuten syödä, kun me ei mitään jaksa syödä. Pidetään levää. Kalastetaan joku kalat ja syödä sen elävät. Eiks se ole hyvä? Mihinks tää teleportti vie meitä? Me muuten tarvitaan vettäkin. No siis vettä tarvitaan enemmän kuin... Ahaa. Hetkinen, missä helvetissä me ollaan? Eiks tässä toinen saari? Mä oon vähän jumistas. Eikö tää oo se... noin! Mä en halua tippua tonne kiinni. Joku on... Ei, mä tiedän. No mennään tänne alas, kun mentiin. How does this work? Tuot jo tonne näin. Ei, en mä tiedä, missä mä oon. Tästä varmaan päästään. Meidän helvetti. Seurataan näitä kukkii. No kukat vai tuomio? Ei oo mitään tää. Tuomio. Turmio. Mitä nää kukat muti on? En nyt pysty hiplaan. Hyö! Mistä tää pääsee pois? Varmaan tuot josta. Juu, tuot. Ihan omitus nykimistä, mitä hittoa? Älä tipu, älä me muu, juot ennen näin, hyvä. Siitä niin. Onhan tää kuulkaa tämmönen mesta. There's titanium and everything in here. Mitä mä otan? Silveri. Ooh yeah. Kivasti muuten loistaa noin, mitä me tarvitaan. Seek fluid intake. Mä siikkaan kuulkaa, ei vitsi, eiks mulla vettä? LOL.
Well, this is gonna be bad. No en mitä, mennä tän. Silmävarsi. What? Älä ammu minu hei. Eiks mun nyt oo semmonen varsi? Oh, ammu. Mistäs mä repäsen vettä? Oh shit. No mähän vois melkein Cyclopsissa käydä. Ja sit kautta sit käydä hake vettä. Siellä on nyt melone. Mä teen yhden jutun. Testaan sitä tämmönen. Pistetään tuon preview pois. No ei se hirveästi auttanut. Joo, käydään melonis. Käydään melonis! Siis käydään se Cyclopsissa. Mistä on tuo preview päältäks? Tänä voi olla aikaisempi jakso, koska... Because reasons. There are many reasons. Okei. Okay. Okei, okay, tää niinku oikea puoli on tutkittu. Siellä ei oo mitään nää. Käydään täällä. Joo, okei. Okay. Ihan iisisti. Käydään kattoo, tuleeks dunkkuun. Enkä voisi kyllä jättää proonin tähän näin käydä uimalla. Mä jätän ton siihen, menen tähän. Joo, nähdään, pidä hauska siitä. Koska... No niin, ahaa. This is not good. Eppä mitään, kyllä sit mennään vaan, satan. Hapen tuotanto offline. No en mä tarvi. Vital signs stabilizing. Huh? Miten mä oon tää? Miks mä en pääs tästä? Noniin. Onks mä kasvattaa lisää näitä? Pistä ihan paskaks. Pistä munkkalle. No, uus. Siit vaan. Rohkeesti. Hyvä. Mitä ihmettä tapahtuu? Mitäs mulla on kaikkein turha tää? Kvartsi. Joku pisti kommentti, miksi mulla on englanniksi. Onko se mitään järkeä, kun mun suomeksi peliä, mistä englanniksi näitä laatikoita? Niin onko mitään järkeä? Mut miksi kaiken pitää olla suomeksi? Miettikääpä sitä. Kannattaa alkaa opettelemaan niinku ajoissa näitä kieliä, niin ei oo sit kuse sit, kun tulee semmosia kielijuttuja vastaan. Missä meillä on magnetaiti täällä? Kuulkaahan tämmöstä. Voitais muuten syödä ehkä vähän lisää noita juttu. Syödään noin kaikki. Varmaan räjähtää perse. Ei räjähtänyt. Tää on ihan hyvä tässä. Ei vitsi, mua jännittää mut yksi juttu. Ihan läpä tseivaa tää. Tseivaa. Niin tää... Katsotaan glitsaaks sitä tota maan alle. Viis kautta viis. Tämähän jees. Täällä ollaan. Pääsimme pois tätä. Ei mitä helvettiä pääsi. Lol. Hei nyt testata. Noni. Nyt on hieno. Hieno meininki. Mikä tää on? Ei mikä. Ei mitä helvettiä, ei saatana. Nyt kävi hassusti. Täältä ei päästä näin pois. Pääseekö tossa laaman kautta? Katsotaan, nyt voi sattua. Ei pääse. Juu, ihan hyvä, että seiväsi. Pelaa.
Siis tässä se, mitä Book of the Space... Tää on perus... Perusjuttu. Onko mä sanonut mitään ihania viestejä? En oo sanonutkaan. En oo sanonutkaan mitään viestejä, hei kuulkaa. Nyt me päästään takaisin. Mahtava juttu. Oxygen production offline. Joo. Ahaa. Mielenkiintoista. Asumusvirta palautettu. Kaikki ensijärjestelmät järjestettävissä. Mitä? En tiedä. Miksi täällä on tämmönen valaistus? En mä tiedä. Minäpä meidän boss. Miksi sä istu? Älä istu. Hei, nyt on masu täynnä kaikennäköistä vesimeloonia. Kyllä mäkin tykkäisin. Okei. Mitähän noi oli? En tiedä. Eikä mennä seuraavaan teleporttiin. Jos päästään. Joskus. Ihme nykäs taas. Nykiminen on tullut takaisin Subnautikana. Metskyk, ihanaa. Tää nyt on vähän tämmöstä. Mennään paikasta A paikkaan B, sit me tullaan C takaisin. Mitä helvetti? Tullaan takaisin B:stä A. Noni, let's go. Kuin monta vuotta tää kestää? Nyt ollaan sienipaikasta ihan selkeä. Niin kollaksessa. En mä tiedä, varmaan pulpis on. Hei, että mikäs täällä on? Aa, siinä on valo. Olemminko Bulb Jonen? Se on Bulb Fiction. Zone. Oho, mikä? Mitä tapahtuu? Halo? Terve vaan sullekin. Täällä ei myydä makkaraa kyllä yhtään nyt. Oots kuolla? Kuolit sen? Mitä tää tapahtuu? No joo, hei. Aha. Are you dead? No. How about you? Tää kuoli. Oot sä vielä elossa? No siis mene sinne. Kuinka paljon nää kestää? Ajaa. Ja mihin se nyt? Ei tuolta mene. Mitä vittu? Ei helvetti. Mitä tässä pelissä tapahtuu? En mä kattonut yhtään sitä. Joo, ihan helvetti hyvä. Pääsemme tästä eteenpäin enää. Hei, mitä nyt tapahtuu? Jäinkö jumi? No, vähän jäin. Häh? No, terve! No, on kyllä ihan helvetin varma. Mitä tapahtuu?
Juu, no ei siinä mitään. No lataat sen peli joskus, no hyvä. Semmonen. Ihan perus. Perus meininki. No ei siis haittaa. Ihan hyvä juttu. Olis me kovin kaukana. Aika hyvin kesti semmonen pikku pelle. Semmonen mato. Sähkömato. Oxygen production offline. Joo, mennään helvettiin täkkiä takaisin uusiksi peleille elämään. Ootteko te pelannut tämmöstä peliä kuin Subnautica? Tässä on vähän buge. Tää on kyllä ihan perkeleen hienoa. Hui. Noniin. Kokeillaan uusiksi. Ihan tälleen. Ihan läpällä. Töks. Noin. Kimi san kristas. Kiitos. Pitää noit poraa lissö. Montas niitä oli niitä hiton juttu, mitä tarvitaan. Onks nyt 5? No varmaan. Hei, joo. Go. Katsotaan tuleeko se taas jäbä vastaan. Ei muuten voitais kyllä muutenkin korjata bronzitti vähän. Onks mun korjaussarja täällä jossain tossa? Korjaussarja kyllä kelpais. Voisi melkein vetää medkitinkin. Niitähän on. Aha. No joo. No voidaan me korjata sitten tänne väliin, jos tuntuu siltä. Okei. Tuletko täältä taas vastaan? Oli kunnon jumpscare viimeksi saatana. Joo. Eikö se ole tämmönen, mikä me piti tappaa? Yleinen poltti ja spesas. Katsotaan. Poltti ja spesas näytä. Siitä muuten saa sapuskaa. Aika hyvin muuten H2-oota. Missä meillä on tämmöisiä Gini-kopioita? Kouriytymis. Mä tuun vähän kouriin sua. Mitä? Okei, mulla on tämmönen enzymi. What? Ajaa. Aha, kiitti. Kahvi silmässä. Aha, ihan jeesanen väli. Meillä on tämmönen silmävarsi. Sit on polttiasperse. Sit on haamuheinä ja siemen. Sit tarvitaan sieni ja merikruunu. Mä haluan nyt sen korjaustyökulun tossa käteen. Ei toimi enää. Ei sitten. No, mennään nyt eteenpäin. Kun hito. Kuitti sillä. Joo. You know me. My middle name is Caution. Okei, 2 puuttuu enää. Eli 2 teleporttia vielä. Ihan jees. Nää kyllä vois olla vähän nopeampi nää teleportit. Ei kumminkaan matkusta galaksien välillä. No niin, kiitti. Let's. Oh, mikä? Hirvittävä jumitus. Onks tää teleportti, jos ei onnille se mene? Ei kun täällä on tää meistä. No, skannataan tää. Ehkä siinä on jotain siistiä. Häh, kalmu. Ilmanvaihdon hallinta. Ulos virtsa putki. Joo, siellä on varmaan jotain muutkin putki. Antaa olla putkien siellä.
Näyttää, että ne jalat meistä tuossa ikkunasta läpi. No en tiedä. Avaa säiliö. Ota ionikuutio. Pistä ionikuutio. Johonkin juttu. Onko se juttu? Joku rööri toi, mä tiedän. Astu takaisin Bronsuittiin. Astu teleporttiin. Matkusta teleportin toiseen päähän. Ja mitä teleportin toisesta päästä löytyykään? Sitä emme koskaan saa tietää. Ehkä saada tietää. Kai varmaan. Tää muuten tulee sinne sienpiste. Ei ku, joo, en mä tiedä, johonkin. Jos saa olla. Kyllä me täällä ollaan. Aika kaukana ollaan. Hei, mikä siitä on kala saatu? Hei, haloo. Mihin sä menit? Siinä. Hei, tuli tänne. Mikä kala oot? Riikakala. Wholefish. Kokonainen kala. Mitäs me täältä halutaan? Sieni näytä. Hei, olisiko se muuten täällä jossain? Heti tässä niinku huutsia. Hei, moro. Sieni näyte. Onko täällä semmottis? Vai tuleeks tosta tommoset on niinku ta... Tota näin. Sieni näyte tämmösestä. Mä haluun ylös. Ei sit mennä oikein. Okay. En haluu mihinkään. Jee! Yeah. Plätsch! Tuleeko tästä sieni? Sieni näytä. Joo! Shut the fuck up! Hei, ei puttu enää kuin yksi. Tää on ihan läpikohta tää peli. Ei puutu kuin ihan helvetissä kaikkea. No sen ees tiedä, kuinka paljon puuttuu. Me tarvitaan se... Booster pitää tehdä. Siihen tarvittiin kamaa. Ja sit tota... Siitä nyt tulee varmaan jotain muutkin vielä. Nyt ei lentänyt kahvi silmään, hei jees. Juu, kyllä. Näin se on. Ja mikä, no en tiiä. Just se, aura. Semmonen keskustelu sieltä. No, kivoa tämmöset keskustelut aina. Missä meillä on viimeinen teleportti muuta? Onks toi ylällä? Missä meidän viimeinen teleportti? Eiks mä käyn nää kaikki? Oliks tää teleportti? Nöp. Hei. Nää pystyis kannaa. Säilytty sikiö. Enempää ei tässä kannattavaa. No jää siihen sit jumi, okei. No ei. Minkä teleportti mä oon missannut? Eikö mä nyt käyn nää kaikki? Täällä oli teleportti. Kantaa sut kuinka paljon mun on noit kamoja. Merikruun siemen. Silmävarren siemen. Haamuseinen siemen. Mätänevä siemen. Gabe. Ei oo mulla kaikki. I have everything I need. Mennäpä tekemään seurumi.
olisi erittäin siistiä, jos ei ole se isoja pätää. No eihän sitä nyt ole, mikä se on kahvila. Saanko mahtuu nää kaikki? Syön ihan sale jonkun näistä. Tyylit on. Okei, tuolla on kimpus. Noni, mennä sinne. Ihan rohkeasti. Mee, mee. Go. Nice. We need power. Onks mut tää niinku, onks näissä? On tossa 13, varmaan riittää. Noin! Puhutama tommonen enzymi. Kourinta enzymi. Hei! Tääks menee kala? Reikäkala. Hyytelemäistä lihaa, no hyi helvetti. Kuka nyt jotain hyytelöä haluu syödä? No minä näköjään. Käytä kasvualustaa. No mä haluun käyttää nyt semmoista... Onks nää mikään semmoista syötävää? Ei. Ei sitten. Olkoot sähköttää. Ihan sama. En edes seivannu. Nice. Tykkään elää vaarallisesti. Miks sä et taas istu? No en varmaan haeta. Käydäs kuori noin munat. Kuoritaanpa pari munaa tosta. Vai pitäisikö se sun viiden munan munakas? Kyllä se mä suvas tähän. No niin, missä ne sijaitsee? Moro. Missä sun munat oli? Pistää mömmöön niihin. Ja mitä? No, sitä justiin. Missä oot? Siellä sä oot. Hei, tuu tsekkaa. Täällä on meininki kohta. Ai niitä, joo. Eikö sun pistänyt ton kristalli? En mä tiedä. Skannalla vähän juttuja. Noni, hiplati haplati. Okei. Meren geiserin munia. Oh shit. Nuori meren keisari. Hei, älä mene kiinni. Onko mun? On skannasta. I want to scan you. Joko nää paskonit palloja? Ei ne vissiin vielä. Gather my children. Didu-didu-didu-didu-didu, onks se heikki vaan satana? Joo? Noni. Luulis paskova. Eiks tän pitänyt sanoa jotain? No nyt. Swimming for the shallows. I thank you. Their freedom is my end. What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up? Perhaps next we meet, I will be an ocean current, carrying seas to a new land, or a creature so small it sees the gaps between the grains of sand. Farewell. No hei, se ei tämä sullekin nähä. Mä hiplaan sun muksujen paska. Tää on tämmösi juttu. Oh no! Se ei lähde pois! Dead. Optimal health. Hei. Kuole rauhas. Mä lähden menen. Self-scan complete. Vital signs normal. No remaining sign of bacterial infection. No eipä siinä mitään, hei sieltä vaan.
näitä mene. Joo. Olen parantuneet. Voisi mä sun päästäkin. Juu. Moro. Töks. Ui. Onpa skannut tän huomio. En mä tiedä. Joo, tuolla se on. Joo, mä ikään voisin jättää tän episodin tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Uusi juttui. Tulossa. Tähän saakka mä oon pelannut niitä muita tommosia päivityksiä. Mutta tästä eteenpäin on erittäin paljon uutta. Täällä miten paljon, varmaan vähän metsinä. Mut joo, onks nää kaikki piipereet? Oh, moro. Niin. Tehän se raketti lähetä menemään tätä saaret. Tai fucking planeetat. Mut joo, hei, jätetään tää episode tähän. Jatketaan ensi kerran lisää. Lähetään Cyclopsilla etenee helvettiin ja siitä rataa. Napataan vähän kyaniittia mukaan tuolta ja katsotaan, jos löytyisi jotain muitakin materiaaleja, mitä voisi ottaa sieltä. Vaikka, että nikkeli voisi ottaa semmoinen, mitä tarvitaan. Sitten varmaan magnetite ja tämmöset. Tämmöset vähän harvinaisemmat kamat. Niin keräällä niitä siinä matkan varrella. Mennään sitten tekemään rakettia ja lähdetään helvettiin täältä. Juu, sounds like a plan ja tälleen. Mutta ei muuta, nähdään silloin ja ihmetellään siellä lisää tälleen. Moikka moi vaan ja näin, moikka moi.